Thank you.
Heitä jo! Täällä on hereillä. Thank you.
Ei! Vai! Nytte.
Jäljempään Sankarilla 5, Kuho Lahmoilu.
Thank you.
Puoli tuntia, kolme varttia, niin sit on hyvä. Näin. Joo. Ei. Hyvä tytöt, hienoa!
Sasun! Vaistele Julia! Hyvä Julia vielä! Hienoa! Hyvä Lotta, vie vaan! Joo, petää rauhassa nyt toinen. Päin taas tappioikossa ykköspesälle. Varo! Tule vasta! Tuva. Ara, ara.
Mä olin hei, omat paikat vaan huolella hei. Thank you.
aloittaa. Vielä saa. Yeah.